learningphrases.com. More information in the video description. Hei, terve, moi. Hei, terve, moi. Hei, terve, moi. Hei kaikki. Hei kaikki. Hei kaikki. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. On ilo tavata sinut. On ilo tavata sinut. On ilo tavata sinut. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Nähdään pian. Nähdään pian. Nähdään pian. Näkemiin. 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 Nähdään huomenna, huomiseen. Nähdään huomenna, huomiseen. Nähdään huomenna, huomiseen. Kiitos. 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 Pidän sinusta. Pidän sinusta. Pidän sinusta. Olet liian hauska. Olet liian hauska. Olet liian hauska. Olet mahtava. Olet mahtava. Olet mahtava. Olet todella kaunis nainen. Olet todella kaunis nainen. Olet todella kaunis nainen. Olet todella komea mies. Olet todella komea mies. Olet todella komea mies. Rakastatko minua? Rakastatko minua? Rakastatko minua?
Rakastan sinua hyvin paljon. Rakastan sinua hyvin paljon. Rakastan sinua hyvin paljon. En rakasta sinua. En rakasta sinua. En rakasta sinua. Kaipaan sinua paljon. Kaipaan sinua paljon. Kaipaan sinua paljon. Saisinko halata sinua? Saisinko halata sinua? Saisinko halata sinua? Mikä on nimesi? Mikä on nimesi? Mikä on nimesi? Minun nimeni on. Minun nimeni on. Minun nimeni on. Kuka olet? Kuka olet? Kuka olet? Olen opiskelija. Olen opiskelija. Olen opiskelija. Työskentelen sairaalassa. Työskentelen sairaalassa. Työskentelen sairaalassa. Mistä maasta olet kotoisin? Mistä maasta olet kotoisin? Mistä maasta olet kotoisin? Olen saksalainen. Olen saksalainen. Olen saksalainen. Olen espanjalainen. Olen espanjalainen. Olen espanjalainen. Olen meksikolainen. Olen meksikolainen. Olen meksikolainen. Olen ranskalainen. Olen ranskalainen. Olen ranskalainen. Kuinka vanha olet? Kuinka vanha olet? Kuinka vanha olet? Olen 25 vuotta vanha. Olen 25 vuotta vanha. Olen 25 vuotta vanha.
Paljonko kello on? Paljonko kello on? Paljonko kello on? Kello on 4 iltapäivällä. Kello on 4 iltapäivällä. Kello on 4 iltapäivällä. Tänään minulla ei ole aikaa. Tänään minulla ei ole aikaa. Tänään minulla ei ole aikaa. Huomenna on syntymäpäiväni. Huomenna on syntymäpäiväni. Huomenna on syntymäpäiväni. Tänä vuonna en halua juhlia syntymäpäivääni. Tänä vuonna en halua juhlia syntymäpäivääni. Tänä vuonna en halua juhlia syntymäpäivääni. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Hyvää matkaa. Hyvää matkaa. Hyvää matkaa. Tänään on 9. syyskuuta. Tänään on 9. syyskuuta. Tänään on 9. syyskuuta. Mikä päivä tänään on? Mikä päivä tänään on? Mikä päivä tänään on? Tänään on tiistai. Tänään on tiistai. Tänään on tiistai. Tänään olen hyvin kiireinen. Tänään olen hyvin kiireinen. Tänään olen hyvin kiireinen. Mitä olet tehnyt tänään? Mitä olet tehnyt tänään? Mitä olet tehnyt tänään? Huomenna on keskiviikko. Huomenna on keskiviikko. Huomenna on keskiviikko. Mitä teet huomenna? Mitä teet huomenna? Mitä teet huomenna? Mitä haluat tehdä huomenna?
Mitä haluat tehdä huomenna? Mitä haluat tehdä huomenna? Huomenna haluan tavata isäni. Huomenna haluan tavata isäni. Huomenna haluan tavata isäni. Mitä teit eilen? Mitä teit eilen? Mitä teit eilen? Voitko puhua vähän hitaammin? Voitko puhua vähän hitaammin? Voitko puhua vähän hitaammin? Voitko toistaa äskeisen lauseen? Voitko toistaa äskeisen lauseen? Voitko toistaa äskeisen lauseen? Voitko sanoa sen uudestaan? Voitko sanoa sen uudestaan? Voitko sanoa sen uudestaan? Voitko kirjoittaa sen ylös? Voitko kirjoittaa sen ylös? Voitko kirjoittaa sen ylös? Voitko tavuttaa sanan? Voitko tavuttaa sanan? Voitko tavuttaa sanan? Voitko selittää, mitä tämä sana tarkoittaa? Voitko selittää, mitä tämä sana tarkoittaa? Voitko selittää, mitä tämä sana tarkoittaa? En kuullut sitä akustisesti. En kuullut sitä akustisesti. En kuullut sitä akustisesti. Mitä tarkoittaa? Mitä tarkoittaa? Mitä tarkoittaa? En ymmärrä tarkoitusta. En ymmärrä tarkoitusta. En ymmärrä tarkoitusta. En ymmärrä tätä ilmausta. En ymmärrä tätä ilmausta. En ymmärrä tätä ilmausta. Kuinka voit? Mitä kuuluu? Kuinka voit? Mitä kuuluu? Kuinka voit? Mitä kuuluu? Voin hyvin. Voin hyvin. Voin hyvin.
Olen todella iloinen. Olen todella iloinen. Olen todella iloinen. Olen todella väsynyt. Olen todella väsynyt. Olen todella väsynyt. Olen todella surullinen. Olen todella surullinen. Olen todella surullinen. Olen todella huolissani. Olen todella huolissani. Olen todella huolissani. Minä vilustuin. Minä vilustuin. Minä vilustuin. En voi hyvin. En voi hyvin. En voi hyvin. Minulla on paljon huolia. Minulla on paljon huolia. Minulla on paljon huolia. Älä huoli. Älä huoli. Älä huoli. Minulla on jano. Minulla on jano. Minulla on jano. Mitä haluaisit juoda? Mitä haluaisit juoda? Mitä haluaisit juoda? Haluaisin juoda vettä. Haluaisin juoda vettä. Haluaisin juoda vettä. Haluatko juoda viiniä? Haluatko juoda viiniä? Haluatko juoda viiniä? Yksi kahvi, kiitos. Yksi kahvi, kiitos. Yksi kahvi, kiitos. Haluaisin kupin kahvia. Haluaisin kupin kahvia. Haluaisin kupin kahvia. Pidätkö teestä? Pidätkö teestä? Pidätkö teestä? Haluaisitko juoda teetä vai vettä? Haluaisitko juoda teetä vai vettä? Haluaisitko juoda teetä vai vettä? Minulla ei ole jano. Minulla ei ole jano.
Minulla ei ole jano. Mitä haluaisit syödä tänä iltana? Mitä haluaisit syödä tänä iltana? Mitä haluaisit syödä tänä iltana? Oletko syönyt tarpeeksi? Oletko syönyt tarpeeksi? Oletko syönyt tarpeeksi? Olen täynnä. Entä sinä? Olen täynnä. Entä sinä? Olen täynnä. Entä sinä? Minulla on hirveä nälkä. Minulla on hirveä nälkä. Minulla on hirveä nälkä. Haluan syödä. Haluan syödä. Haluan syödä. Mitä haluaisit syödä? Mitä haluaisit syödä? Mitä haluaisit syödä? Haluaisin syödä salaatin. Haluaisin syödä salaatin. Haluaisin syödä salaatin. Minä söin jo. Minä söin jo. Minä söin jo. Haluaisin syödä nuudeleita. Haluaisin syödä nuudeleita. Haluaisin syödä nuudeleita. Haluaisin syödä keittoa. Haluaisin syödä keittoa. Haluaisin syödä keittoa. Minulla ei ole nälkä. Minulla ei ole nälkä. Minulla ei ole nälkä. Onko teillä menu? Onko teillä menu? Onko teillä menu? Tarjoilija, saisinko menun? Tarjoilija, saisinko menun? Tarjoilija, saisinko menun? Tarjoilija, saisinko laskun? Tarjoilija, saisinko laskun? Tarjoilija, saisinko laskun? Mitä te suosittelette? Mitä te suosittelette? Mitä te suosittelette? Olkaa hyvä ja soittakaa etukäteen tehdäksenne varaus. Olkaa hyvä ja soittakaa etukäteen tehdäksenne varaus.
Olkaa hyvä ja soittakaa etukäteen tehdäksenne varaus. Millainen sää tänään on? Millainen sää tänään on? Millainen sää tänään on? Sataako tänään? Sataako tänään? Sataako tänään? Tänään on todella kuuma. Tänään on todella kuuma. Tänään on todella kuuma. Tänään aurinko paistaa. Tänään aurinko paistaa. Tänään aurinko paistaa. Sää on tänään todella hyvä. Sää on tänään todella hyvä. Sää on tänään todella hyvä. Mitä haluaisit ostaa? Mitä haluaisit ostaa? Mitä haluaisit ostaa? Haluaisin ostaa kaupungin kartan. Haluaisin ostaa kaupungin kartan. Haluaisin ostaa kaupungin kartan. Haluaisin ostaa kengät. Haluaisin ostaa kengät. Haluaisin ostaa kengät. Olkaa hyvä ja näyttäkää minulle tämä. Olkaa hyvä ja näyttäkää minulle tämä. Olkaa hyvä ja näyttäkää minulle tämä. Kuinka paljon tämä kaikki tekee yhteensä? Kuinka paljon tämä kaikki tekee yhteensä? Kuinka paljon tämä kaikki tekee yhteensä? Oho, tuo on todella kallista. Oho, tuo on todella kallista. Oho, tuo on todella kallista. Liian kallista. Liian kallista. Liian kallista. Minulla ei ole yhtään rahaa. Minulla ei ole yhtään rahaa. Minulla ei ole yhtään rahaa. Kadotin lompakkoni. Kadotin lompakkoni. Kadotin lompakkoni. Haluaisin vaihtaa dollareita euroihin.
Haluaisin vaihtaa dollareita euroihin. Haluaisin vaihtaa dollareita euroihin. Tulin kipeäksi eilen. Tulin kipeäksi eilen. Tulin kipeäksi eilen. En pystynyt nukkumaan. En pystynyt nukkumaan. En pystynyt nukkumaan. Tulin kipeäksi ja yskin koko aamun. Tulin kipeäksi ja yskin koko aamun. Tulin kipeäksi ja yskin koko aamun. Minulla on 39 astetta kuumetta. Minulla on 39 astetta kuumetta. Minulla on 39 astetta kuumetta. Olen kipeä, tunnen oloni todella huonoksi. Olen kipeä, tunnen oloni todella huonoksi. Olen kipeä, tunnen oloni todella huonoksi. Minun päätäni särkee säännöllisesti. Minun päätäni särkee säännöllisesti. Minun päätäni särkee säännöllisesti. Mahaani sattuu. Mitä minun pitäisi tehdä? Mahaani sattuu. Mitä minun pitäisi tehdä? Mahaani sattuu. Mitä minun pitäisi tehdä? Toivottavasti paranet pian. Toivottavasti paranet pian. Toivottavasti paranet pian. Ihoni on todella herkkä. Ihoni on todella herkkä. Ihoni on todella herkkä. Oletko allerginen millekään? Oletko allerginen millekään? Oletko allerginen millekään? Mikä se on? Mikä se on? Mikä se on? Kuka tämä on? Kuka tämä on? Kuka tämä on? Kuka on tämän koiran omistaja? Kuka on tämän koiran omistaja? Kuka on tämän koiran omistaja?
Mitä sinä teit? Mitä sinä teit? Mitä sinä teit? Missä sinä työskentelet? Missä sinä työskentelet? Missä sinä työskentelet? Sinä teet liikaa töitä. Sinä teet liikaa töitä. Sinä teet liikaa töitä. Mistä sinä tiedät? Mistä sinä tiedät? Mistä sinä tiedät? Minne sinä menit eilisiltana? Minne sinä menit eilisiltana? Minne sinä menit eilisiltana? Kuka on sinun lempikirjailijasi? Kuka on sinun lempikirjailijasi? Kuka on sinun lempikirjailijasi? Kuka on sinun lempinäyttelijäsi? Kuka on sinun lempinäyttelijäsi? Kuka on sinun lempinäyttelijäsi? Tule sisään, ole hyvä. Tule sisään, ole hyvä. Tule sisään, ole hyvä. Sulje ovi, ole hyvä. Sulje ovi, ole hyvä. Sulje ovi, ole hyvä. Istu alas, ole hyvä. Istu alas, ole hyvä. Istu alas, ole hyvä. Rauhoitu. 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 Voisitko olla hiljaa? Voisitko olla hiljaa? Voisitko olla hiljaa? Älä puhu. Älä puhu. Älä puhu. Kuuntele, ole hyvä. Kuuntele, ole hyvä. Kuuntele, ole hyvä. Ole hyvä, älä metelöi niin paljon. Ole hyvä, älä metelöi niin paljon. Ole hyvä, älä metelöi niin paljon. Lopeta itkeminen. Lopeta itkeminen. Lopeta itkeminen. Miksi sinä naurat? Miksi sinä naurat? Miksi sinä naurat?
Ole hyvä ja odota minua hetken aikaa. Tulen heti takaisin. Ole hyvä ja odota minua hetken aikaa. Tulen heti takaisin. Ole hyvä ja odota minua hetken aikaa. Tulen heti takaisin. Levätään 10 minuuttia. Levätään 10 minuuttia. Levätään 10 minuuttia. Mennään elokuviin. Mennään elokuviin. Mennään elokuviin. Tupakointi on kielletty. Tupakointi on kielletty. Tupakointi on kielletty. Mennään yhdessä. Mennään yhdessä. Mennään yhdessä. Kävele hieman hitaammin. Kävele hieman hitaammin. Kävele hieman hitaammin. Älä tuhlaa aikaa. Älä tuhlaa aikaa. Älä tuhlaa aikaa. Voisitko sammuttaa musiikin? Voisitko sammuttaa musiikin? Voisitko sammuttaa musiikin? Olkaa hyvä ja sulkekaa matkapuhelimenne. Olkaa hyvä ja sulkekaa matkapuhelimenne. Olkaa hyvä ja sulkekaa matkapuhelimenne. Milloin te palautatte rahani? Milloin te palautatte rahani? Milloin te palautatte rahani? Minulla on ajatus. Minulla on ajatus. Minulla on ajatus. Tämä on todella hyvä idea. Tämä on todella hyvä idea. Tämä on todella hyvä idea. Tämä on todella mielenkiintoinen aihe. Tämä on todella mielenkiintoinen aihe. Tämä on todella mielenkiintoinen aihe. Mikä on sinun mielipiteesi? Mikä on sinun mielipiteesi? Mikä on sinun mielipiteesi? Haluan tietää sinun näkemyksesi. Haluan tietää sinun näkemyksesi.
Haluan tietää sinun näkemyksesi. En ymmärrä, mitä tarkoitat. En ymmärrä, mitä tarkoitat. En ymmärrä, mitä tarkoitat. Oletteko samaa mieltä? Oletteko samaa mieltä? Oletteko samaa mieltä? En ole mielestäni tehnyt mitään väärin. En ole mielestäni tehnyt mitään väärin. En ole mielestäni tehnyt mitään väärin. Olet oikeassa. Olet oikeassa. Olet oikeassa. Se oikeasti on niin. Se oikeasti on niin. Se oikeasti on niin. Lähetän sinulle tekstiviestin. Lähetän sinulle tekstiviestin. Lähetän sinulle tekstiviestin. Mikä on sinun puhelinnumerosi? Mikä on sinun puhelinnumerosi? Mikä on sinun puhelinnumerosi? Puhelimeni ei toimi, puhelimeni on rikki. Puhelimeni ei toimi, puhelimeni on rikki. Puhelimeni ei toimi, puhelimeni on rikki. Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Missä hävitit puhelimesi? Missä hävitit puhelimesi? Missä hävitit puhelimesi? Lähetän sinulle huomenna sähköpostia. Lähetän sinulle huomenna sähköpostia. Lähetän sinulle huomenna sähköpostia. Minä unohdin salasanani. Minä unohdin salasanani. Minä unohdin salasanani. Minä unohdin nimesi. Minä unohdin nimesi. Minä unohdin nimesi. Olet idiootti, luupää. Olet idiootti, luupää. Olet idiootti, luupää. Kuinka uskallat puhua minulle noin? Kuinka uskallat puhua minulle noin? Kuinka uskallat puhua minulle noin? Tarvitsetko apua?
Tarvitsetko apua? Tarvitsetko apua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Voitko soittaa ambulanssin? Voitko soittaa ambulanssin? Voitko soittaa ambulanssin? Anteeksi, en voi auttaa sinua. Anteeksi, en voi auttaa sinua. Anteeksi, en voi auttaa sinua. Missä on sairaala? Missä on sairaala? Missä on sairaala? Minne sinä olet menossa? Minne sinä olet menossa? Minne sinä olet menossa? Minun täytyy palata kotiin nyt. Minun täytyy palata kotiin nyt. Minun täytyy palata kotiin nyt. Mitä reittiä pääsen postiin? Mitä reittiä pääsen postiin? Mitä reittiä pääsen postiin? Missä on lähin apteekki? Missä on lähin apteekki? Missä on lähin apteekki? Onko tämä paikka vapaa? Onko tämä paikka vapaa? Onko tämä paikka vapaa? Minulla on kysymys. Minulla on kysymys. Minulla on kysymys. Voinko kysyä sinulta kysymyksen? Voinko kysyä sinulta kysymyksen? Voinko kysyä sinulta kysymyksen? En tiedä. En tiedä. En tiedä. Unohda. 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 Voitko sanoa sen uudestaan? Voitko sanoa sen uudestaan? Voitko sanoa sen uudestaan? Olen todella pahoillani, että keskeytin sinut. Ole hyvä ja jatka. Olen todella pahoillani, että keskeytin sinut. Ole hyvä ja jatka. Olen todella pahoillani, että keskeytin sinut. Ole hyvä ja jatka.
Mitä juuri sanoit? Mitä juuri sanoit? Mitä juuri sanoit? Oletko naimisissa? Oletko naimisissa? Oletko naimisissa? Onko sinulla tyttöystävää? Onko sinulla tyttöystävää? Onko sinulla tyttöystävää? Onko sinulla poikaystävää? Onko sinulla poikaystävää? Onko sinulla poikaystävää? Minulla on unelma. Minulla on unelma. Minulla on unelma. Minun unelmani on tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Minun unelmani on tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Minun unelmani on tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Piirrä minulle lammas. Piirrä minulle lammas. Piirrä minulle lammas. Missä sinä olet? Missä sinä olet? Missä sinä olet? Minun täytyy mennä. Minun täytyy mennä. Minun täytyy mennä. Älä välitä siitä, mitä muut sanovat. Älä välitä siitä, mitä muut sanovat. Älä välitä siitä, mitä muut sanovat. Huolimatta siitä, mitä sanot, en välitä siitä. Huolimatta siitä, mitä sanot, en välitä siitä. Huolimatta siitä, mitä sanot, en välitä siitä. Todellakin, en voi tehdä mitään. Minulla ei ole mitään ratkaisua. Todellakin, en voi tehdä mitään. Minulla ei ole mitään ratkaisua. Todellakin, en voi tehdä mitään. Minulla ei ole mitään ratkaisua. Lauseesi on väärin. Lauseesi on väärin. Lauseesi on väärin. Olen pahoillani siitä. Olen pahoillani siitä. Olen pahoillani siitä.